Tervetuloa Paulin pakeille. Tämänkertainen vieraani noudattaa taiteilijan nimeä Kupari Kettu. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos kutsusta. No mikä on sun henkinen tarinasi? Mistä se alkaa? Tässä itselläkin on nyt vähän yli 30 kertynyt mittariin, niin onhan siinä sitten 30 vuoden edestä kaikenlaisia juonenkäänteitä ja tapahtumia, mutta kyllä mulla ihan sieltä omasta lapsuudesta alkaa oma henkinen matka ja polku. Eli silloin tavallaan kaikki näyttäytyi maagisena ja kaikki oli elämässä mahdollista. Ja monesti sitä leikkikin just sitten ihan keijukaisen tai merenneidon tai jopa eläimen hahmossa. Ja noita on ollut myös hyvin, hyvin suosittu hahmo, mitä olen jo lapsuudessa suosinut, ja kyllä harmitti, kun ei mikään harjanvarsi lähtenyt lentoon, vaikka kuinka yritti. Että sieltä se on lähtenyt, ja erityisesti semmoisesta syvästä luontoyhteydestä. No mitä siellä luonnossa tapahtui? No siellä oli turvassa, ja siellä oli rauhassa. Että tuossa mun ensimmäisessä kirjassa, Noita-kirja, Nykynoidet ja noitien historia, mä ihan mainitsen näin, että luonto ja metsät opetti minulle meditoimisen salat. Eli luonto ja metsä on aina niin pysähdyksissä ja paikoillaan, niin siellä aina rauhoittui ja tuntui, että siellä oli täysin vapaus olla oma itsensä. Luonto ei tuominnut sua millään lailla, se vaan otti ikään kuin syliinsä ja omakseen. Ja tietysti sitten kun on paljon viettänyt aikaa siellä luonnossa ja rakennellut kaikenlaisia majoja ja kiipeillyt puihin sun muuta, niin kyllä siinä on semmoinen omanlaisensa yhteys myös muodostunut sitten luontoon ja kaikkeen, mitä luonnosta löytyy. No mitä kaikkea sieltä luonnosta löytyy? Puita muun muassa ja kaikenlaisia eläimiä tietysti. Että niin, kasveja, puita hyvin pitkälti. No, yritin saada sinut sanomaan jotain henkiä tai keijuja tai maaisia tonttuja. No, tämä onkin ihan oma puheenaiheensa, koska meillä esimerkiksi näihin olentoihin liittyy hirveän paljon ennakkokäsityksiä, mitkä tulee esimerkiksi kulttuurista tai kansanperinteistä. Mutta esimerkiksi jos mä sanon nyt sanan keijukainen, niin en tarkoita tai en itse koe, että keijukaiset on semmoisia perhossiipisiä, kukkamekkoisia, pieniä tyttö- tai poikahahmoja, vaan ne on semmoisia energeettisiä olentoja, mitkä saattaa sitten jopa mennä sinne puihin tai kasveihin tai olla vuorovaikutuksissa sitten esimerkiksi eläimin. Eli ne on omanlaisiaan henkiolentoja niin sanotusti. No mitä kaikkia henkiolentoja sä oot sieltä metsästä tavannut? No kyllä siellä tietysti nyt en ole ehkä ihan tämän aiheen asiantuntija, puhun nyt ihan vaan omista kokemuksista. Niitä mä juuri haluan kuulla. Joo, hyvä. Joo. No kyllä siellä jotain semmosia vähän niin kuin elementaalisia henkiolentoja olen vaistonnut. Ja tietysti, no ehkä äitikin opetti just, että talvella pitää tontuille viedä puurolautanen ulos sun muuta, ja se oli hirveän ihmeellistä sitten, kun se oli tyhjentynyt. Ja,
ja näin, että kaikenlaisia erilaisia elementaalisia olentoja tuolla mahdollisesti on. Mä oon tottunut kysymään näitä henkisiä sivistyssanoja, niin sanot, että ne on energeettisiä nämä keijut, niin kerrotko katsojille, että mitä se tarkoittaa selvällä suomen kielellä? Selvällä suomen kielellä. Mitä on energia tai energeettisyys? Tässä nyt pitäisi olla vähän niin kuin fysiikankin osaamista tietyllä lailla, mutta itse olen ymmärtänyt, että loppujen lopuksi kaikki, mitä meidän maailmankaikkeudessa ja universumissa on, niin se on energiaa. Ja energia on erilaisilla taajuuksilla. Ja kun puhutaan tämmöisistä energeettisistä henkiolennoista, niin heillä ei ole sitä fyysistä materiaalista kehoa enää, mutta he ovat mahdollisesti kuitenkin tietoisuuden omaavia, mutta he liikkuvat sitten energeettisessä olomuodossa ja ovat erilaisilla taajuusasteikoilla. Että näin niin kuin kiteytetysti selittäisin. Eli ihan samalla kuin ihmisen korva kuulee tietyn korkuisia matalia ääniä ja loppuja ei kuule ja samaten silmä näkee, niin kyllä, juuri näin. Eli tässä on siitä ilmiöstä, että he eivät ole tavallisia naisten havaittavissa, mutta että herkät ihmiset niin kuin sinä, niin vaistoa heidän läsnäolonsa. Niin, kyllä. Jokaisella on omat yksilölliset aistinsa ja itse nyt satun olemaan erityisherkkä ja sitä kautta mä koen kaikki asiat paljon voimakkaammin. Mutta se ei mun mielestä tarkoita sitä, etteikö myös kuka tahansa pystyisi oppimaan aistimaan tai esimerkiksi kuuntelemaan tai näkemään, että esimerkiksi näissä meidän henkisissä piireissä, mitä äitini kanssa pidetään ja missä ohjataan ihmisiä, niin nytkin kun meillä valmistui taas 2 eri vuosikurssia ja kysyttiin sitten, että no mites piirien myötä, että oletteko huomannut itsessänne muutosta, niin kyllä siellä todella moni sanoi, että esimerkiksi intuitio on voimistunut ja sitä kautta se on vaikuttanut positiivisesti heidän elämään ja arkeen. Eli se on ihan täysin mahdollista kuitenkin lähteä kehittämään, se vaan vaatii oikeat työvälineet ja menetelmät, että oppii löytämään sen tuntuman omiin aisteihin ja myös näihin psyykkisiin aisteihin. No toinen sivistyssana, mitä sä sanoit, että on elementaalinen, suomennatko senkin? No elementaalinen viittaa tämmöiseen vähän kuin elementtiolentoon, eli esimerkiksi jos on vaikka tulen elementaali, niin silloin puhutaan tämmöisestä henkiolennosta, joka saattaa enemmän sen tulen elementin kautta ilmaantua. Tai sitten jos on veden elementaali, niin se vaikuttaa enemmän sitten siinä veden elementissä. Eli maa, vesi, ilma ja tuli. Niin, kyllä. Ja sitten tietysti henki, mikä on sitten se ihan omanlaisensa energeettinen olento. Mahdollisesti enemmän semmoinen sähkömagneettinen, mistä esimerkiksi henget tai kummitukset, kenen kanssa sitten mediona on yhteyksissä, niin nimenomaan median työn kautta tämä on tullut itselle tutuksi, tämä hengen elementaalien kanssa työskentely. No sä sanoit, että sä olet pettynyt, kun sä et oppinut noideksi lapsena. Niin, mutta se johtuu siitä, että mulla oli hyvin vahva käsitys siitä, että mikä noita on. Ja tietysti lapsena, kun oli kuullut kaikenlaisia tarinoita noidista tai oli nähnyt kaikenlaisia TV-sarjoja ja lukenut kirjoja yleensä fantasiapainotteisesti, niin sitä kautta itselle oli tosiaan muodostunut vahva käsitys siitä, että noita on nimenomaan semmoinen, joka sanoo näitä loitsuja ja heiluttaa taikasauvaa tai tekee jotain tulipalloja tai muuttaa ihmisiä sammakoiksi. Niin sitä kautta, kun mä ajattelin, että okei, noita on tollanen, mä en osaa noita asioita, joten en mä voi olla noita. Et nyt tälleen aikuisiällä, kun on saanut oikeaa tietoa siitä, että mitä noidat on ihan oikeasti historiassakin ollut, niin sitä kautta on tullut se oivallus, että hetkinen, mä oon ollutkin noita ihan koko ajan. Eli se käsitys on vaan muuttunut. No, mä uskon, että katsojat on kiinnostunut tästä noituuden historiasta, niin kerropa vähän meille, että mikä on noituuden historia? No, mulla on nyt 2 kirjaa. Mitenköhän mä kiteytän ne tässä? Mistäköhän sitä nyt lähtisi?
No sieltä historiasta. Historiasta, niin. Mutta meidän täytyisi lähteä ihan sieltä kivikaudesta alkaen. Ei se haittaa. Tämä aika menee tässä, kun mä lähden tätä purkamaan. Mutta tosiaan erityisesti nyt kun tätä uutta Nykynoidan käsikirjaa lähdin työstämään noin vuosi sitten, niin halusin nimenomaan lähteä selvittämään, että mitä tässä on matkan varrella tapahtunut. Että miksi Noidasta on tullut semmoinen hahmo, minkälaiseksi me tänä päivänä esimerkiksi populaarikulttuurissa vahvasti noita käsitetään. Ja sitten monesti sieltä historiasta niitä vastauksia löytyy, ja niin löytyi tässäkin tapauksessa. Eli noitia on aina ollut, ja heitä on ollut kaikissa historian vaiheissa ja kaikissa kulttuureissa. Ja se tekeekin tästä hahmosta, ja oikeastaan voidaan sanoa kyllä arkkityyppi ihan omalla laillaan. Tämä on varmaan ihmiskunnan historian monipuolisin, koska todella noidat on jatkuvasti kehittynyt ja todella on ollut eri kulttuureissa ja historian vaiheissa. Ja kivikaudella niin ei ehkä tätä noituustermiä niin ollut käytössä, vaan silloin puhuttiin enemmänkin shamaaneista tai tämmöisistä erilaisista parantajista, että se noita-nimike on alkanut ensimmäisen kerran ihmiskunnan historiassa tulee sitten tuolta niin kuin muinaisen Egyptin kautta. Eli sitten jos kivikaudesta hypähdetään tuohon muinaiseen Egyptiin, niin egyptiläisillä oli hyvin vahva käsitys siitä, että esimerkiksi erilaiset taudit on henkien tai pahantahtoisten ihmisten aiheuttamia, esimerkiksi kirouksien kautta. Niin sitä kautta ajan saatossa muinaisessa Egyptissä tuli vahvasti semmoinen käsitys, että on olemassa tällaisia ihmisiä, jotka voivat joko aiheuttaa niitä sairauksia tai sitten parantaa niitä. Eli silloin jo on ihan ensimmäisen kerran tullut käsitys siitä, että tai oikeastaan jo siellä kivikaudella, että on olemassa ihmisiä, ketkä jo tietää jotain enemmän tai keillä on käytössä ja hallussa semmoisia taitoja, mitä taas toisilla ei ole. Ja ne on voinut periytyä tai sitten ne on voinut olla ihmisissä ikään kuin itsessään jo sisäsyntyisesti se tieto ja taito tehdä näitä asioita. Kumpaa puolta siinä enemmän korostettiin, sitä parantajan taitoa vai sitä noitumisen taitoa? No, kyllä hyvin, hyvin vahvasti se parantaminen on ollut, jos mietitään esimerkiksi suomalaista kansanperinnettä. Mutta noita on sinällään mielenkiintoinen hahmo, koska pystyäkseen parantamaan, hänen täytyy tietää myös ikään kuin mikä sen vaivan tai taudin on aiheuttanut. Eli pitää olla se tietotaito myös esimerkiksi sitten niistä kirouksista. Ja koska tämä on tällainen ulottuu tavallaan molempiin maailmoihin tämä henkilö, niin sitä kautta sitten historian saatossa on ollut myös helppo syyttää, että koska sinä tiedät, miten esimerkiksi näitä kirouksia tehdään, niin sinä olet silloin ne myös aiheuttanut. Ja tämä käsityshän lähti hyvin vahvasti korostumaan keskiajalla, jolloin kristinusko alkoi kehittymään. Ja täytyy ottaa huomioon tietysti, minkälaisessa maailmassa ja aikakaudessa kristinuskokin on syntynyt. Eli silloin on ollut nämä pakanalliset uskonnot hyvin voimakkaasti vielä valloillaan. Juurikin muinainen Egypti tai antiikin Kreikka ja Rooma, mikä oli esimerkiksi monijumalainen. Niin kun kristinusko taas on sitten lähtenyt painottamaan tätä yksijumalaisuutta, niin on täytynyt alkaa kitkeä pois näitä kilpailevia uskontoja, ja se on onnistunut aika tehokkaasti sillä keinoin, että niistä tehdään pahoja asioita, eli juurikin pakanallisia tai harhaoppisia. Ja tietysti jos halutaan korostaa sitä, että kristinuskon Jumala on nyt se ihmiskunnan sankari ja pelastaja, niin sankarin viitta ikään kuin korostuu silloin, kun keksitään oikein hyvä pahis tälle sankarille, ketä vastaan taistellaan. Ja siinä kohti on sitten otettu noita tähän pahan pahiksen rooliin. Ja ajan saatossa sitten tietysti parantajanaiset, ketkä on kätilöinä toiminut tai ketkä on tuntenut ne yrttilääkinnän salat, niin he on sitten ikään kuin hyvin voimakkaasti alettu myös yhdistää tähän noita-termiin. Eli se noita todella alun alkaen
Se on ollut hyvin pitkälti parantajan ammattinimike, mutta se on historian ja ajan saatossa ihan järjestelmällisesti muutettu pahaksi. Ja tämä käsitys, ikävä kyllä, hyvin pitkälti on ihmisillä vieläkin. Liittyykö se nimenomaan naisiin? Kyllä, ja se liittyy sen takia, että kun mennään kristinuskon synnyn juurille ja aletaan erityisesti Raamattua tutkia, niin se ihan kuin naisen rooli, niin se ei ole hirveän moninainen. Että nainen on ollut tytär, sisar, vaimo tai sitten maksullisia palveluita tarjoava nainen. Niin Raamattu ei ole tarjonnut ikään kuin naiselle hirveästi mitään muita rooleja. Ja juuri kun mietitään vaikka Eevaa ja tätä perisyntiä ja kaikkea, niin sitä kautta on ollut helppo sit niputtaa tavallaan 1+1. Eli jos nainen on lähtökohtaisesti helpommin pahan vieteltävissä. Ja no, tähän naiseuteenkin liittyy niin monia eri ulottuvuuksia, jo ihan niin kuin vaikka synnyttämisestä, että kohtuakin on pidetty pyhänä porttina tuonpuoleiseen sun muuta ja kuukautiset kaikki. Niin nämä asiat on turmeltunut tai niitä on pidetty turmeltuneina ja sitä kautta on ollut helppo yhdistää nämä siihen noituuteen. No liittyykö tämä nainen vaietkoon seurakunnassa tähän samaan teemaan? No kyllä mä uskon, koska se on ikävä tosiasia, että kristin uskosta ja kirkosta tai uskosta ylipäätään on tullut aika voimakaskin vallankäytön väline, mikä on hyvin patriarkaalinen. Niin sitä kautta sitten erinäisiin keinoin naisia on alistettu. Liittyy myös seksuaalisuus ja sen kieltäminen tähän teemaan. Joo. Erityisesti silloin, kun kirjoitettiin tämä Noita Vasara, eli Malleus Maleficarum, joka on siis ollut kirja siihen, että miten noidan tunnistaa, ja se on ollut erityisesti tällaisten noitien metsästäjien käytössä, kun he ovat kylästä kylään menneet ja paljastaneet sitten kylistä sen noidan ja saaneet siitä sitten palkan sun muuta, niin erityisesti sen kirjan kautta niin on oikeutettu hyvin paljon näitä pahoja tekoja ja asioita naisia kohtaan. Niin kun pappi on pitänyt olla selibaatissa, niin tarkoittaako se, että naisesta on tehty paha? No varmasti, koska nainen on varmasti houkutellut ihan vaan olemalla olemassa. Olemalla nainen. Niin. Ja se on ollut sit helppo tavallaan ohjata se, että jos miestä on jokin asia houkuttanut, niin sen sijaan, että olisi myönnetty se, että miestä houkuttaa, niin se käännetäänkin sitten, että nainen on vietellyt. Ja ikävä kyllä tätä taktiikkaa tänäkin päivänä vielä käytetään, että jos nainen vaikka pukeutuu jotenkin vähäpukeisesti ja joku vaikka hyökkää naisen kimppuun, niin sitten saatetaan sanoa, että no, mutta kun hän pukeutui näin provokatiivisesti, niin hän käytännössä kerjäsi sitä. Eli se on ihan hirveetä, että tänä päivänä vielä tällaisia jopa keskiaikaisia käsityksiä käytetään naisia vastaan. Mites Intianilla oli poppamiehet, niin eikö hekin ollut parantajia? Kyllä, joo, oman heimonsa sellaisia. No heitä ei kuitenkaan sanottu noidiksi. Ei, koska tässä tuleekin tämä kulttuurillinen vaikutus. Eli noita on tosiaan semmoinen hahmo, mikä on ilmaantunut kaikissa kulttuureissa ja ihan omalla tavallaan ja omilla nimikkeillään. Et sit, jos mennään vaikka Haitille ja voodoo-kulttuuriin, niin siellä ei myöskään ole käytetty noita nimikettä, vaan on puhuttu voodoo-papittarista tai voodoo-papeista. Mutta käytännössä he on tehnyt ihan samoja asioita, mitä sitten noidat. Että noitaa voisi tänä päivänä ajatella semmoisena ikään kuin yleisenä sateenvarjoterminä, minkä alle mahtuu sitten hyvin paljon erilaisia haaroja ja juuri näistä niin kuin historiallisista ja kulttuurillisista näkemyksistä käsin on näitä erilaisia nimikkeitä. On shamaania ja papitarta ja näkijää, oraakkelia. Että kun käy historiaa läpi, niin sitä kautta
oppii tunnistamaan näitä hahmoja? No mulla on semmoinen käsitys, että samaaneihin ei löydä tämmöistä leimaa niin kuin noitiin. Mistä se johtuu? No, meidän täytyy mennä shamaani-termin juurille. Eli jos lähdetään miettimään, että mistä tämä shamaani-ammattinimike on lähtenyt leviämään, niin se on Siperiasta. Ja se on ihan alun perin ollut siperialaisten heimojen tämä shamaani, poppamies, noita. Ja Siperiasta sitten, kun on tehty siellä lähetystyötä, niin sitä kautta se shamaani-termi on lähtenyt leviämään. Ja sitten sitä kautta on alettu kaikkia hahmoja, mitkä muistuttaa shamaania, niin kutsumaan sellaisiksi. Et esimerkiksi vaikka Australian aboriginaalien, en tiedä mikä heidän alkuperäinen kutsumanimensä on ollut, mutta heitäkin on alettu sanoa shamaaneiksi, tai Kiinan hahmoja shamaaneiksi. Yhtäkkiä kaikki onkin ollut shamaaneja, vaikka todennäköisesti heillä on ollut ihan oma termistönsä ennen kuin tämä shamaanitermi yleistyi. Mutta loppujen lopuksi niin he on tehnyt kaikki ympäri maailmaa eri kulttuureissa hyvin pitkälti näitä samoja asioita. Ja shamaanin lisäksi hyvä yleistermi onkin tämä noita. Noidalla on vaan huono kaiku. No juuri näin, juuri tästä historiasta johtuen. No mitä se noidan kehä tarkoittaa? No noidan kehä on tällainen termi silloin, jos on vähän kuin surkeiden sattumusten sarja niin sanotusti, niin silloin voidaan sanoa, että nyt ollaan vähän niin kuin noidan kehässä. Mutta sekin riippuu siitä, että miten siihen suhtautuu. Et monesti me tunnetaan meidän kielessä, että se viittaa johonkin negatiiviseen, mutta en mä näe mitään ongelmaa sille, etteikö voisi joskus sanoa, että on positiivisessa noidan kehässä. Kun kaikki asiat soljuukin ihan kuin itsestään ja kaikki palaset loksahtaa paikoilleen, niin se voi myös kääntää positiiviseksi. No voiko sanoa, että sä oot nykyajan noita? Kyllä, kyllä niin voi sanoa. No mitä nykyajan noita tekee? No se riippuu noidasta. Tässä tapauksessa sinä. Se riippuu noidasta ja noidan tavoitteista. Eli nykynoitana oleminen on mulle hyvin pitkälti elämänkatsomus. Ja mä oon omaksunut tämän nimikkeen itselleni, koska mun mielestä se kuvaa kaikista parhaiten kaikkea sitä, mitä mä olen, edustan ja mitä mä teen. Eli tosiaan mulla on lapsena jo ollut hyvin syvä se luontoyhteys ja myös yhteys eläimiin. Ja sitten vähän nuorempana, kun on alkanut kasvamaan, niin on alkanut myös psyykkisesti aistimaan asioita ihmisistä. On ollut paljon ennalta tietämistä ja paljon kaikkia selkounia. Ja aikuisiellä tietysti on sitten lähtenyt kehittyä myös tämä mediokyky ja mediumismi. Ja tietysti mulla on aina ollut omat pienet rituaalini. Esimerkiksi tämmöinen pieni rahaloitsu, mikä oikeasti toimii. Siis mulla on aina kukkarossa seteli. Ja tämä nyt tietysti ehkä menee vähän niin kuin placeboon, mutta eihän sillä ole mitään merkitystä. Jos se toimii, niin sehän on pääasia. Joo, näin. Mutta aina kun mä avaan kaupassa ollessa vaikka kukkaron, mä näen sen setelin, niin mä aina muistan sitä kautta, että mulla on aina rahaa kukkarossa. Mulla ei ikinä tule olemaan kukkaro tyhjä. Niin tätä kautta mä vedän puoleeni rahaa joka ikinen kerta, kun mä sen kukkaron avaan ja näen sen setelin. Ja mä tuun aina siitä hirveän iloiseksi, kun mulla on se seteli siellä. Ja tällä lailla puhutaan tänä päivänä myös manifestoimisesta ja vetovoiman laista. Niin tällä lailla, kun lisää kaikkia positiivisia asioita elämäänsä, niin ei se ainakaan vähennä sitä todennäköisyyttä, etteikö niitä voisi tulla luokse paremmin. No maailmassa ei ole mitään sattumia. Edellinen haastateltava sanoi, että hampaita harjoitessa hän tajusi, että raha on vain energiaa. Niin, että se ei lopu koskaan, että sitä on aina saatavilla. Kyllä, ja mä oon ihan ehdottomasti sitä mieltä, että liika takertuminen myös rahaan ei ole hyvä, koska silloinhan se energiavirtaus pysähtyy. Eli rahasta pitää myös välillä luopua, sitä pitää käyttää, että sitä sitten virtaisi taas takaisin luokse. Eli täytyy opetella irti päästämään. Kyllä, ihan ehdottomasti. Eli sen täytyy antaa virrata. Kyllä, koska siis elämässä kaikkihan koko ajan virtaa ja muuttuu jatkuvasti. Jos miettii vaikka ihmisiä, niin eihän
kukaan meistä pysy ikuisesti samanlaisena. Me koko ajan kasvetaan ja kehitytään elämän mukana. Onneksi. Niin, kyllä. En itse haluaisi kyllä olla monta sataa tuhatta vuotta tällainen, mitä nyt, että kyllä mä haluan jatkaa. Eikö näissä kuvissa ne noidat on aina vähän vanhemman näköisiä? No niin, kyllä. Ja tiedätkö, se oikeuttaa just hyvin sen, että jos on vaikka vähän huono päivä ja on ihan räjähtänyt, niin sitten voi sanoa, että no mutta noitienhan pitää näyttääkin vähän hurjemmilta. Että. No minkälaisen vastautun sä oot saanut, kun kerrot olevasi nykyajan noita? Silloin 19 YouTube-videolla, kun julkisesti kaikille, että hei, että tämä on minun elämänkatsomukseni, on koko ajan ollut, mutta en ole vaan aikaisemmin uskaltanut tuoda sitä esiin, niin silti se vähän yllätti, koska kun itselle nämä asiat on niin itsestään selviä, et ei ole enää niiden stereotypioiden tai ennakkoluulojen tai demonisoinnin vallassa, vaan näkee sen, mitä noidat on oikeasti ja mitä he on historiassa ollut, niin sitä ei ihan hahmottanut silloin, että aika moni ihminen on kuitenkin vielä näiden asioiden vallassa ja se ei ollut hirveän mukava vastaanotto, sanotaan näin, että se aktivoi hyvin paljon tällaisia ääriuskovia. Ja aistin, että ihmisillä oli ihan hirveästi pelkoa, ehkä jopa vähän paniikkia ja hysteeriaa. Ja viestejä tuli aika paljon laidasta laitaan, ne tuli useampi vuosi. Et nyt se on rauhoittunut, että nyt se ehkä se pahin mylläkkä on ohi ja ihmiset on huomannut, että en olekaan paha ja en syö lapsia sun muuta. Niin on niin kuin pikkuhiljaa alettu ymmärtää se, että, niin, että noidathan on myös vaan ihan tavallisia ihmisiä. He ovat aina olleet sellaisia. Heillä on vaan omanlaisensa maailmankatsomus ja he vaikuttaa omaan tai muiden elämään. Vähän ehkä eri lailla, mitä toiset. Et he eivät ehkä käy kirkossa ehtoollisella, vaan he menevät metsään ja syövät siellä itse leivotun leivän. Niin mun mielestä se on ihanaa, että nyt tämä on alkanut vähän rauhoittumaan, mutta silloin vuonna 19, niin kyllä se oli aika hurjaa. Ja YouTube-kanavaltani löytyy video, missä mä ääneen luen muutamia näitä viestejä, mitä silloin tuli. Ja tulee siis vieläkin satunnaisesti, mutta ei onneksi enää niin paljon. No oletko sä tullut puhdistamaan noitien maineen? Kyllä minä olen. Kyllä olen. Kyllä mä koen, että se on mun mielestä yksi tehtävä tässä elämässä. Et se on niin suuri vääryys, mitä niin monet, esimerkiksi noita vainojen uhrit, täysin viattomat ihmiset, naiset, lapset, vanhukset, perheenäidit tai muut jollain lailla kohteeksi sopivat ihmiset on kokenut. Että kyllä mä haluan heille tuoda oikeutta ja oikaista näitä asioita. Tämähän liittyy myös tähän parantamisen teemaan, että niin, onko kyllä vain lääketiedessä, joka voi parantaa, vai löytyykö meiltä näitä entisiä poppamiehiä ja poppanaisia edelleenkin? Niin, siis kyllä löytyy ja kyllä mä oon ihan ehdottomasti sitä mieltä, että ihmisiä pystyttäisiin hoitaa kokonaisvaltaisemmin. Et totta kai niin kuin itsekin aina ensimmäisenä kallistun länsimaisen lääketieteen puoleen, mutta sitten jos on esimerkiksi joku pieni flunssa, niin kyllä mä sen hoidan omin kotinoita konstein ja keitän vähän inkivääriteetä ja sitruunaa ja hunajaa. Tämä on esimerkiksi yksi semmoinen menneen maailman tapa, mikä toimii kuitenkin tänä päivänä. No meillä alkaa tämä haastattelu aika pikkuhiljaa loppumaan, niin mikä on se viesti, minkä sä haluat sanoa tämän ohjelman tuleville katsojille? Lukekaa mun kirjat, sieltä saa hyvää tietoa siitä, että mikä noita on ja minkälainen noita on historiassakin ollut. Että se on yksi parhaimmista tavoista poistaa vääriä käsityksiä, että kun kerää tietoa asioista. No noituus ja magiikka liitetään myös yhteen, niin miten sun elämässä nämä näkyy tai tukee toisiaan?
No, mä koen, että noituus ja magia on hyvin pitkälti luomista ja erityisesti uusien asioiden luomista. Ja, no tietysti se on tässä omalla polulla ilmennytkin jo hyvin. Mä oon luonut videoita ja kirjoja parisen kappaletta ja nyt on tosiaan sitten uusi tapahtuma myös tällaiset kuin maagiset messut, jotka on tulossa nyt syyskuussa tuolla Lahden Sibelius-talossa. Eli se on tapahtuma, mikä juhlistaa juurikin maagisuutta, kaikkea mitä elämästä löytyy ja se yhdistää erilaisia maailmoja. Ylistääkö se myös noituutta? Kyllä, myös noitia, mutta myös henkisyyttä ja New Agea, uskontoja ylipäätään, yliluonnollisia ilmiöitä, mysteerejä, musiikkia, esiintymistä, illuusioita. Että siis se on nimensä mukaisesti maagiset messut, koska se on täynnä kaikkea maagisuutta. Eli siellä ei ole mitään normaalia. Ei, se on täysin epänormaali tapahtuma. No vaikin sanoa, että se on epänormaalien kokoontumisajo. Kyllä, ja jos joku katsoja tuntee itsensä nyt esimerkiksi vähän jotenkin poikkeavaksi, niin tervetuloa maagisille messuille. Että sinne jokainen saa tulla juuri sellaisena kuin on. Tai ei välttämättä tarvitse olla poikkeava, kunhan on kiinnostunut. Niin, kyllä. Kaikki, ketkä on kiinnostunut, on myös lämpimästi tervetulleita. Kiitos. Kiitos. Thank you.